Joka ilta miljoonat suomalaiset katsovat televisiota kotisohvallaan. Mutta mitä jos televisio katselisikin meitä? Mitä se näkisi? No nyt! Parasta! Selviä, mitä mieltä suomalaiset oikeasti olivat viikon TV-tarjoajasta. Tämä on kyllä ihan hauska. Se siinä. Tämä on ihan pakko katsoa. Tällä marraskuun viimeisellä viikolla musta perjantai on houkutellut ihmisiä availemaan kukkaron nyöriään. Ja maan pohjoisissa, pakkasen puremissa kolmissa, on valmistauduttu alkavaan kaamosaikaan. Pikkujoulukauden tilaltaessa kirkkaimmillaan on täysin sallittua tehdä niin kuin sohvaperunamme ovat tehneet. Käpertyä sohvan nurkkaan viihtymään uusien sekä ennestään tuttujen ohjelmien äärelle. Kivikivi. 99 valittua huippuorkesterin kulisseissa innosti Monnan ja Simon osallistumaan etäpäin. Ei hitto, mulla alkoi nyt tekemään pizzaa. Kello on 9:30 illalla. Nälkä on. Pizzaa tekee mieli. Mitä Simo tekee? Kyllä Simo taitaa pizzan tilata. Ei tässä muu auta. Pekonisipuli vai kinkkuherkkusieni? Pizzeria Paolo, buenas noches. Hola, buenas. Quiero una pizza a domicilio. Dígame la dirección, por favor. Ya lo sé. Angry Camper. Yes, sí. Sí. Capricciosa. Capricciosa. Ok. Una. ¿Anything else? No. Está okay. Bien. Okay. We are really busy. 1 hour. Okay. Okay. De nada. Okay. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. See you. Bye. Tunnistiko ne minut äänestä? Tunti menee. No, ei se mitään. Mulla on Netflixi tässä, niin laitetaan täältä Netflixistä nyt sitten joku kauhuelokuva pyörimään. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? En el bici. Por the delay. Oh, the back is broken. Ana dice. Car, ¿no? Car, yeah. Toisessa onkin tällainen joku jälkiruoka. Joku, onkohan tää joku croissantti sitten. Mutta täällä on minun pizzani. Capricciosa, kinkku, herkkusieni, pizza. Ja kaupan päälle tuli näköjään 2 olutta. Tuli oikein Angelo Poretti. Niin, Niilokin sanoo, wow, wow. Doppio Malto Chiara Cinque Lupoli. Birra Morbida e Fruttata. Ja sitten, eli oli niinku tollain ruskea olut, ja tässä on sitten sinisellä etiköllä Premium Lager Smooth and Aromatic Hops 4. Eli 4 brewed with 4 hop varieties. Angelo Poretti, Italian Hop Masters. Okei, maistetaan sitten noitakin. Mutta nyt mulla on niin kova nälkä, että aletaan syömään pizzaa. Täällä on kyllä hyvät pizzat. Tää on sellainen luottopizzeria. Aurinkorannikolla tää Da Paolo. Da Paolo. Miten mä nyt saan? Tosta näkyy. Da Paolo. Täällä on aina hyvät sellaiset italialaistyyppiset pizzat. Tää on meikäläisen luottopizzeria täällä.
Tässä on tää Angelo Poretti. En oo ennen maistanut tämän merkistä italialaista olutta, mutta ottaisiko nelosen vai kolmosen? Kyllä mä tän double malt. Otetaan double malt olut. Otetaan testiin tämä vitonen. Siinä on numero 5. Buonissimo, buonissimo. Toivottavasti teille ei tule nälkä. On hyvä. On. Pizzoissa on se, että monet niin kuin suomalaisethan haluaa vaan hirveästi täytteitä. Mutta se ei ole. Se on toki niin kuin täyttävää ja tälleen, mutta se maku kärsii. Et jos on hyvä pizzeria, niin silloin kahden täytteen pizza on hyvä. Kinkku, herkkusieni, pekoni, sipuli, jotain tällaista. Tai ihan margariitta. Margareetta pizzan pitää olla hyvä. Ja maukas. Se ei oo. Ne, jotka on syönyt oikeesti hyvän margariittapizzan, tietää, että margariittapizza voi olla mielettömän hyvä. Eikä mitenkään tylsä. Nyt on kyllä maha täynnä, kun pizza on syöty, mutta pitäähän sitä tätä jälkiruokaakin maistaa. Mikäs tää on lämmin? Tää on joku suklaa. Olisiko tää tota... Tekisikö ne pizzataikinaa? Pizzataikinaan tota jonkun tällaisen suklaa. Tomusokeri pinnalla ja suklaa välissä. No maistetaan. Mä luulen, että tää on siis pizzataikinaan leivottua nutellaa. Meni henkeä tuu tomusokeri. Joo. Joo. Kyllä. Tää on tehty. Tää on pizzataikinaan sisään leivottu nutella ja pinnalle tomusokeria. Sanotaanko näin, että eihän nutella koskaan pahaa ole, mutta hieman on ehkä raskaanpuoleinen jälkiruoka. Näin niin kuin kuitenkin pizza on silleen suhteellisen raskas ruoka. Joku ehkä limoncello snapsi on niin kuin omiaan pizzan jälkiruoksi. Se hyvin raikastaa ja huuhtasee ja keventää ehkä oloa loppujen lopuksi. Niin kuin. Mutta tämmöinen nutella, pizzataikinan nutella häsmäkkä, niin on hieman raskas jälkiruoksi. Ehkä joskus 2 tunnin päästä pizzasta syötynä menis paremmin, mutta ei nyt pysty. Pari haukkuu on ihan tarpeeksi tälleen pizzan päälle. Huuhdellaan kurkusta alas Angelo Poretti oluella. Olut oli hyvää. Täytyy sanoa, että mä kyllä tykkään noista italialaisista oluista. Italialaiset oluet on aika hyviä. Menee ehkä ihan mun niin kuin kärkioluisiin. Noin niin kuin yleisesti, jos joku maa pitää valita. Kyllä niin kuin italialaiset oluet menee mulla saksalaisten ja kaiken maalaisten, jopa tsekkiläisten oluiden edelleen. Ne on sellaisia vähän kevyempiä ehkä ja raikkaita, hyviä semmosia hyviä oluita. Mutta tämmönen oli Da Paolo Fuengirolassa. Soittakaa numero 633-344-813 ja tilatkaa kotia.
miksi mä oon aina sanonut, että vaikka mulla on matkailuautossa 535-wattinen aurinkopaneeli katolla, että Victronin 100-30 amperinen Smart Solar MPPT -lataussäädin riittää, että ei tarvi ostaa välttämättä 100-50 amperista MPPT -lataussäädintä noinkin isolle paneelille. Toki 100-50 on parempi ja kannattaa ostaa, jos ei ole rahasta kiinni. Se ehkä jonkun 50 maksaa ekstra, että ei ole iso summa. Mutta sanotaan nyt näin vaikka, että jos sulla, kuten mulla, oli valmiina jo 100-30 amperinen säädin, niin. Onks täällä villisikot? Pitää vähän pitää silmällä noita villisikoja. Täällä on nyt kuulemma tosi paljon villisikoja, isoja villisikoja. Ja täällä näkeekin näitä villisikojen kaivamia kuoppia. Tosi paljon, tosi isoja kuoppia. Tosi paljon. Ai Niilo haluu sisään. No niin, jatketaan. Niin, esimerkiksi mulla oli 100-30 amperinen MPPT-säädin jo valmiina ja Bluetooth-versio. Ehdottomasti ostakaa aina Bluetooth-versio kaikesta, mitä vaan saatte. Varsinkin noissa akkuhommissa. Lataussäädin sekä akkukin on hyvä olla Bluetooth-versiollinen. Mä linkkaan tonne videon tietoihin erilaisia akkuja, missä on kaikissa Bluetooth systeemi. Niin miksi se 100-30 riittää? Yksinkertainen syy on se, että nytkin täällä, no kuten kuvasta näkyy, niin on täällä vähän pilvistä, mutta monesti tässä nyttekin niin aurinko paistaa sieltä pilvien välistä, siellä on poutakohtia ja hola Aisha. Tulee koko aika keskeytyksiä, mutta ei se mitään. Niin nytkin aurinko paistaa tuolta pilvettömältä taivaalta ja mulla on akuissa nyt noin 50% virtaa enää, koska tässä on ollut muutamia täyspilvisiä päiviä, jolloin akku ei ole paljon ladannut. Kyllä sit 20 wattia ja 50 wattia siltikin täyspilvisessä päivässä sadepäivänä latailee. Mutta ei se riitä, kun toi mun kompressori jääkaappi vie kuitenkin yötä päivää virtaa, niin kyllä sit latausta tarvitaan. On mulla sitten ajonaikainen lataus hätätiloja varten, että jos pakko on virtaa saada, niin voin sieltäkin sitten saada virtaa. Mutta tää ei nyttekään niin, nyttekin mulla on nyt tää Victronin, mulla on nyttekin tää Victronin applikaatio tässä, niin jos kameralle näkyy, niin 300 wattia tulee nyt. Se ei ole ihan, se on pienen pilviharson takana ehkä vielä, ei ehkä ihan täydellä terältä paista. 320 wattia. Katsotaas paljon se on tänään maksimissa ollut. Paneelin maksimi on ollut tänään 365 wattia. Ollaan siis joulukuun puolessa välissä, eli aurinko ei kovin korkealta täällä Espanjassakaan paista. Et se on aika tuolla viistossa. Sanotaan, että 45 astetta ehkä toi kulma. Niin se ei mene sinne, vaikka 535 wattinen paneeli, niin ei se ei vaan niin kuin se ei vaan niin kuin lataa, vaikka kuinka tulee aurinkoa, niin se ei ylity se 30 amperin raja. Lähellä se kyllä on, mutta ne on niin pieniä hetkiä kun se, ja vuodesta lyhyitä aikoja, kun se lataisi yli 30 amperia yhdellä tollasella paneelilla. 535 wattinen, se on tällä hetkellä yksi isoimpia paneeleita, mitä niin kuin yhdestä paneelista saa. Tollasista
matkailuauton katolle mahtuvista peruspaneeleista puhutaan nyt kuitenkin, niin ei vaan tarvi. 30 ampeerinen riittää. Ei tarvi olla 50 ampeerista. Toki se on hyvä, jos on 50 ampeeri. Sitten siinä on vähän sitä headroomia, pientä thresholdia siellä yläpuolella sitten. Ja voi päivittää, sitten se on niin kuin kannattava ostos tulevaisuuttakin ajatellen ja näin, koska sitten on vähän enemmän kapasiteettia. Mutta jos sun sattuu olemaan jo valmiina 30 ampeerinen tai rahat on tiukilla, niin osta 30 ampeerinen. Se riittää vallan hyvin. 325 wattia tällä hetkellä, 330 wattia nyt ja ampeereita 24,2. Eli siinä on vielä melkein 6 ampeeria. Nyt on 25 ampeeria. 30 ampeeria, niin riittää hyvin. Mä kyllä myöskin jossain vaiheessa kyllä päivitän 50 ampeeriseen versioon, mutta sanotaanko näin, että se ei ole vaan tällä setupilla ei ole tarpeellista, mutta mä haluan itse päivittää tulevaisuuttakin ajatellen 50 ampeeriseen versioon, koska kyllähän me ollaan täällä niin kuin maksimirajoilla koko aika aurinkoisena päivänä. Ja se on kuitenkin sitten niin pieni hetki, kun se ylittyisi se 30 ampeeria, että se on aika marginaalinen juttu, koska kaiken muun ajan se ei ylity sitä niin kuin lähellekään. Niin ei ole mitään hätää. 30 ampeerinen riittää vallan hyvin. Victronit säätää sen, se vaan rajoittaa sen syötön siihen 30 ampeeriin. Se ei hajota mitään, se ei ole mitenkään vaarallista. Victronin säätimet on laadukkaita, ne rajoittaa 30 ampeeriin sen latauksen vaan. Ja ei siinä mitään, siinä ei mitään niin kuin haittaa, mitään damagea ei käy, vaikka se pystyisi työntämään vaikka 35-40 ampeeriin, niin Victroni vaan rajoittaa sen sitten siihen 30. Ei mitään hätää, ei mitään hätää.